No niin, impro ohi. Mitä pidit? Joo, olihan se aika piristävää, mutta mähän käyn melkein viikoittain tuolla. No, jää välistä ja no, joiden muidenkin meloitakin, mutta tämmönen my day. Että ensin töitä ja sitten improilee. Sattuu tänä päivänä just se hyvä päivä ole, että kaksi samaa. Että töissä oli kiva olla. Ihan vitu. Okei, no. Sä tulet näkemään. Joo. Onko se kertonut vielä sun yleisölle, missä sä oot töissä? Ehkä ne voi päätellä sen videoiden perusteella, vaan mä julkaisen ensin tämän, niin... mutta en kerro suoraan, saatte okay. Itse päätellä. Ja miksi pidät sitä kameravideossa? Itse asiassa tämä herra, joka haastattelee mua, niin on tässä mukana tässä impro-ryhmässä nyt. Hän haluaa haastatella mua. Mä haluan haastatella sitä yhden kysymyksen takia, mä haluan tietää, eli mistä... periaatteessa hän niin kuin, kysyy tilaajien niin kuin, puolesta näitä kysymyksiä. Joo. Antaa tulla vaan. Mistä syntyy sun YouTube-käyttäjän nimi? Veikko on vähän semmoinen luonnonmukainen. No ensin mulla oli tukka sekaisin ja mä käytin... Tämä on sitten suora paljastus. Ja mä oon käyttänyt... no joo. Mä jätän sen väliin ehkä, mutta siis luonnonläheisyys. Olen luontoihminen. Peikot asuu luonnossa ja metsikössä ja... Onko se ikin katsoa röllejä? Ehdottomasti. Siitä se tulee se inspiraatio rölleistä. Okei. Okay. Ja sit kun mulla on ollut tukka sekaisin silloin, kun mä aloitin tän. Ja sen takia mulla oli se pipokin päässä siinä. On se nyttenkin vähän. Teaserissa. No joo. Jos tota sun pitäis mainita 1-10, minkälaisena sä pitäis tätä päivää? Sun näin päin. Okei, näin päin sitten. Siis anteeksi, mitä toistaisitteko kysymyksen? Mä voin toistaa kysymyksen, kun noin hienosti kysyit. Kouluarvosana tälle päivälle? Niinku 1/5, sanotaan näin. Vaikka että 27/36? Ei, se on 1/5. Okei. No. Ensinnäkin päivä meni vituralle ja mä sanoin tässä aiemmin videolla, että mä oon nukkunut tosi huonosti. Päätä ruvennut särkää ja improt meni ihan perseelle mun osalta niin, että... Ei mennyt. Mutta se tulee se itsekriittisyys tietenkin tässä vaiheessa, että se ei mitään. Kuinka pitkä sä olet? 169. 169 senttinen. Okei. Onko se sun oikea mitta vai koetatko sä olla hauska? Mitäs luulet? Mulla on korkkarit jalassa. Näytä nyt, kun kaikki Zoellat ja Alfit tekee sellaisen, mutta ne lähtee jonnekin. Ne kertoo, mitä sulla on vaatteita päällä. Et kenen takki sulla on? Itse asiassa tämä ei ole minun takki. Mut kenen? En mä kerro tota kaverin nimeä tässä. Ei, siis vaate, ostitko sä H&M:stä sen vai Marks and Spencer? Ei, kaverini antoi tämän mulle. Okei. Ja terkkuja Jamille sinne vaan, ne tota... Jamille lähti nyt terkkuja. Okei. Onks sulla tota... Mä en vielä ite kattonut sun videoita kovin paljon. Rupen kattelemaan. Niin tota, onks sulla joku... Tervetuloa kanavalle nyt likes. Okei. Nyt tulee viimeinen kysymys. Sit mä voin lopettaa sun tän ahdistelun. Jos ennen kuin joku suppaa sun kameralle, ja nyt se olisi hyvä tilaisuus kertoa, minkälaista kamaa ne vois odottaa sun kanavalta? Sekalaista. En suunnittele etukäteen, mitä tulossa on, vaan rupean kuvaamaan ja katsotaan, mitä siitä syntyy. Okay. Ei mulla mitään sen erikoisempaa, mutta jotain villiä menoa tiedossa. Okei. Loistavaa. Ja... Loppuuko sun video nyt tähän vai haluatko sanoa joo, heipat? Joo, ja sitten mahdollisesti mainitsin vielä lopussa, että tää tulee näitä, mä toivoisin featureitteja, eli voisin niinku kuvata enemmän yhteisiä kuvia niinku Tupatteen kanssa. Ne on tosi mielenkiintoisia. Esimerkiksi sinun kanssa. Joo, me voitte... itse asiassa tupetat, että kerro kanavasi. No, kanavassasi enemmän. Mä oon tehnyt kaksi blogia ja mä oon tekemässä elokuvaa tällä hetkellä. Ja mä oon käsikirjoittajana siinä ja näyttelijä. Mä koitin tehdä itselleni sellaista pientä diaria, että kerroit, miten se elokuvan kuvauksissa sujuu. Ja
nyt en mua kiinnostais tehdä mieluummin ehkä englanniksi mun videoita, mutta kyllä mä voin suomeksi koitaa tehdä. Okei, mutta olet siis tekemässä ja... Joo, ja jos ihmisiä riittää, mä haluaisin myös tehdä kaikki mun haasteita. Ja sit toi Innuendo Bingo ja Whisper Challenge olisi ihan hauska tehdä, Babyful Challenge, sellaista haluaisin tehdä. Me voidaan joskus tehdä ihan yhteisvideota sitten, jos... Kertokaa kommenteissa, mitä te haluatte meidän tekevän. Aivan ihan niin. Haasteen mielessä vaan. Ja kerro vielä kanavas nimi. Mä kirjoitan vielä erikseen tuohon alle. Joo, se on siis englanniksi, se on Eddie Sea Island. Siellä on yksi suppa ja se on mun meksikolainen kaveri. Näin. Näin on hyvä päättää mun ensimmäinen My Day-video, niin kiitoksia kaikille katsojille. Tilatkaa ja pistäkää peukkuu, kommentoikaa. Jos ette tykkää, niin peukkuu alaspäin. Mulle ihan hito on sama, mutta oli paha päivä. Kiitos. Kiitos.